Moi! Tänään me ollaan pillastallilla ja ekana käydään nimikierros. Mä oon Emma. Mä oon Elli ja mä tulin voittaan. Mä oon Krisella. Mä oon Siiri. Mä oon Ella. Mä oon Sonia. Mä oon Milla. Ja mä oon Julia. Vaikka meitä on aika paljon, niin silti on vaan yksi ettiä. Ja meillä on jo sovittu etukäteen ettiä ja ettiä on Julia. Joo, koska mä halusin olla. Me lähdetään piiloon. Meillä on 10 minuuttia aikaa ja se me tuonne mettään laskee. Joo. Mä tulin sittenkin tähän mukaan. Hei. Mä menen tonne loimien alle. Se on hyvä idea. Täällä mä oon. Mä ajattelin, kun Karin olisi vaan oikeastaan nurkissa aika lailla purua, niin mä menin yhden pulkasen alle. Aika iso. Pieni. Tosi pieni. Mä ehkä tonne. Toivottavasti kukaan ei löydä mua täällä. Täällä tallollaan. Voitte tosiaan saa 100 €. Mä jään ahtaa tänne tallin taakse. Täällä sit ollaan. Mä en nyt kuolla, jos mä voita. Mä menen tänne Silverin loimen alle. Jos mä vaan pääsen. Mä oon varmaan eka, joka löytyy. Mä menen tyyliin joku tarhaan. Paitsi ei, se oli liikaa itsestään selvää. Mä menen tänne puren alle, mutta mä menen tähän makaamaan. Laitan vähän itteeni tänne puralle. Mä kokonaan pystyn laittamaan itteeni tänne, koska mä tukehdun. Mä oon paras pilo ikinä. Mä kiipeen tonne sisälle. Mitä mä tässä kohtaa? Hemmetti. Täällä mä nyt oon vaan piilossa. Mä menen esteiden kanssa. Ihan sairaan hullu piilo. Mulla! Apua. Pakko mennä tänne enemmän purun alle. Mä en nyt tukehdu. Mitä ihmettä Silverin loimelle on tapahtunut? Hop! Sonia löytyi. Mä tiedän, tää ei ollut paras piilo. Laitetaan se loimi sille kunnolla. Noin. Joo. Siinä mä löysin sut. Voi pask. Otetaan noin muut kasat. Ei. Ja ei. Otetaan esteiden alle. Millä sä löydyit? Vitsit. Mä oon ihan 100 varma, että joku on mennyt tänne. Krisella on löydetty. Voi pask. Sori, kuka sillä alla olikaan. Sori, Emma. Ihan sama. Hei, joku on varmasti tallin takana. Ella löytyy. Vitsi. Hei, Elli voitti. Elli, jos kuulet tän, tuu pois piilosta. Sä voitit. Kyllä sen nyt se pitää etsiä. Haasavasit. Äänimerkki. Se on ihan varmasti. Uusi äänimerkki. Mä en kuullut. Elli löydetty. Voitinko se? Kyllä. Tosiaan Elli voitti 100 € ja siitä tuli sen takia hullu. Mä sain 100 € pelit. Haistakaa pieru ja kakkaa. Juh. Eiköhän tää video ollut tässä. Moikka!